koordinaatioita. Aloitetaan polvennostojuoksu. Hyvä ryhdikäs asento. Hyvä. Hyvä. Ja mene. Hyvä. Seuraava koordinaatio. Pakarajuoksu. Kantapää alapakaraan. Hyvä juoksuasento ja rento suoritus. Kädet rytmittää suoritusta. Hyvä. Hyvä. Ryhdikkäästi korkealla. Kädet liikkuu, liikkuu. Hyvä. Seuraava saksijuoksu. Eli takareiden pakaran aktiivinen tekeminen. Varvas ylällä ja painopisteen alle painetaan jalka. Ja kasvaa, kasvaa, kasvaa. Joo. Yrittäkää pysyä hyvässä asennossa, että saa askeleen kasvamaan. Hyvä. Voi lähteä. Kasvata, kasvata. Lentää, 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 lentää. Tripling. Tavoitteena hyvä rytmi, hyvä tempo. Nilkan seudun toiminta aktiivisena. Kädet rytmittää suoritusta. Ja tempoa, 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 tempoa. Hyvä. Hyvin liikkuu. Hyvä, hyvä. Pystytkö Joona tekemään matalan polvennostojuoksu? Matala polvennostojuoksu mahdollisimman kovalla frekvenssillä. Jalat tikuttaa, tikkaa. Hyvä, liikkuu, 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 liikkuu. Lantio korkealla edellä, edessä ylhäällä. Ja kun peruskoordinaatiot on hallinnassa, niin voi yhdistellä tuttuja koordinaatioita ja saadaan lisää haasteita motorikalle. Polvennosto ja pakarajuoksu ensimmäisenä. Hyvä asento, rennot suoritukset. Liike vaihtuu. Asento säilyy. Hyvä. Ryhdikäs asento. Polvennosto, pakara. Polvennosto, pakara. Ja polvennosto. Hyvä. Yhdistelmä. Saksijuoksu, polvennostojuoksu. Hyvä asento saksijuoksussa. Matala polvennosto. Hyvä. Ja tempoa polvennostoa. Yritetään selkeästi ajatella, että kun saksijuoksu on iso ja rauhallinen, niin polvennostojuoksu on nopea ja matala. Voi tulla. Ja polvennosto. Hyvä. Ja vetää, vetää. Ja polvennosto. Hyvää.